Sieltä sitten nämä nuorukaiset ovat ottaneet lämmön päälle ja... Ja siellä uusella Oi, siellä on ongelmia, voi olla, että tästä!
Mutta nyt on viimeinen mahdollisuudet, että katsotaan! Oi, oi, oi!
hyvin tuohon. Hyvän linjan, numero 10. Siellä oli. Erittäin hyvä linja, sieltä on lähti jo haastamaan, mutta teki virheen. Pohja. Aika. Kaksi suurkineet. Nyt katsotaan. Itse se on Ruotsin poikaa, totta kai naapuri Vaata.
vakionaamalle, siitä täällä Suomessa ajetaan supertestiä. Jaksaa, nyt on paha paikka. Nyt ollaan tämä kiinni oikeammin monen aaveen tuolla. Sitten Vuorukainen tämän pärjää. Siellä pääsee Espanjalle vähän kantaa kiinni, mutta kyllä menee! Kyljettä heilahtaa, mutta espanjalainen MM-sarja. Espanja jo johtaa tällä hetkellä muutamalla metrillä, mutta mitä pystyy taikomaan Niko? Yrittää, tulee ja yrittää, jos kammuttaa! Mutta onne kohteen pyörässä löytyy sitten starttiin, tarvi lähteä hakemaan. Sieltä tulee espanjalainen maaliin, Serena ja sitten Niko. Heittää aina aplodit, todella hienoa! Voittaja 12 sekuntia hyvitystä ja siitä sitten alaspäin. Yhdessä siis saa jo yhden sekunnin joukkoon, kun pääsee. Niin oi. Henri Olenus pienissä vaikeuksissa siinä keskellä. Tätä virhettä hän ei varmasti olisi halunnut, mutta ei siinä nyt pahempaa satu, eikä onnistunut, mutta pääsee jatkamaan. Viimeiset osuudet, katsotaan miten sieltä tullaan. Olennus menee erittäin hienosti loppuun asti. Ja viimeinen isompi tukki. Pikku näpäytys siihen niin ja hoppa on lämmä, mutta kurssalle mielenkiintoinen parivaljakko. Numerolla 81 sisärasta Lassi. Ja ennen Pohjola-Tenneri, ketä tänä viikolla kannattaa. Hän on liittänyt Suomessa mainetta kilpakumppanina. Hän on äärettömän kova. Hän on suuriksi laajakkaammaksi Enduro Sistä täällä Suomessa, mutta totta kai täytyy olla Lali Nurmi, joka on vieressä, niin ei yhtään häpeä. Sitten sillistämään ja nyt on vielä tilanne B:stä.
Onko Kavalalla pieniä ongelmia? Kajulainen painaa. Viimeinen kierros. Keskitys. Ei ole varaa. Nyt katsotaan tämä vaikea. Kaivolainen tulee tähän. Tähän on monen haaveet tänään kaatunut. Hän hakee ulkokautta sisälle rauhassa pyörä yli. Ja siitä pyörä yli jäi vähän lumiin. Kaksua vielä huomioon. Joka johtaa tällä hetkellä niukasti.
on sarjassa kahdeksantena. Ole Foreca, se on yli italialainen kuljettaja Hondalla, joka jyrittää. Tämän katsukon jälkeen viestintä on pari valjattu. Suomen Henrikki Gell avaa Heinolan oman kilpailuviikon loppunsa. Ja hän astelee sinne ulkoradalla. Hänen suureen laitetaan kiinni B. On pakko alkaa jo hehkuttamaan tätä, koska näitä kavereita tulee sen verran kiuhaan tahtiin, että pääsee pyörän yli. Yleisö on tavallaan
KDL kannalle. Häntä jännitti tämä. Ei kannata jännittää. Täällä Suomen lipput liahuu. Viimeinen kierros ja virheettömästi, jos tämä tulee, niin se on varmasti luistamassa. Siellä on toinen neitokainen nutulla. Suomi neitokainen ei ole. Nyt on vaikea kohta kannalla. Katsokaa, malttaa siihen laittaa pyöränsä. Pyörä painaa toista 100 kiloa ja Sanna syystä! Sanna tulee ja lähtee ottamaan tässä ensimmäistä MM-näyttämä itselleen. Siellä on kilpakumppani pahasti umissa. Varmasti näkee myös Sanna tämän tällä hetkellä. Ja jaha, mitä tässä sitten tapahtuu? Siellä on kaveri edessä, mutta Sanna näyttää, että ei muuta kuin lattua. Huomatkaa nuoren neitokaisen uskomaton keskittymiskyky. Ei, et saada, ei hätäänny, ei pitäisiä. Kohta kärskään edes silloin. No niin, sitten lähdetään katsomaan kohta, kun aina vielä viimeinen kilpailu. Ei tosta ei tuu mitään. Maaliin. Martina Reminder, Ruotsin oma edustaja, on pienissä pulassa siellä, mutta en yhtään sano, että on pulassa, koska itse en pääsisi tuolla enduropyörällä metriä käännöstä tukeesta yleensä, että pyöriä on tullut ajettua. No niin, tällä hetkellä vähän taulu päivittyy täällä näin, niin saadaan vähän tuloksia. Joseph Garcia, from Espanya, is leading. Diego Redondi is second from Italia. Davide Zareza, third. Alvin Elvonson, fourth. And Emil Pohjola, from Finland, is fifth. Eli viidentenä Emil Hakusta hänet tunnistaa viittää ja molemmat ovat äärettömän hyviä. Ei pidä kyljettä ja nyt on sitten MM-osakilpailut molemmilla vyöllä. Se on tartattu. Jörgen Siekkinen harjoittelee tuhansia tunteja. Hän on sellainen, joka elää intohimolla myös tätä enduroa. Hän on todella nuori kuljettaja. Hän on tuon pykäräkirjan aikoina halunnut myös mukaan, mutta ei ikä riittänyt. Silloin se Kärkkäinen vei siellä vähän titteleitä, mutta nyt riittää ikä sitten tähän MM-osakilpailuun. Siekkisen Jenniferi vetää siellä nuoruuden innolla tätä lähtöä. No lyhkäiset jalat, se on tosi vaikeaa, kun on tukkihomma. Nyt katsotaan, kuinka nuorukainen sitten tulee tähän äärettömän vaikeaan osioon, josta itse ei jää Siekkinen. Seistola tossa. Dennis Siekkinen on jyväskyläläinen eduokuljettaja. Hänen mottoihin aikoinaan on ollut kehitys loppuu tyytyväisyyteen, joten nyt katsotaan, onko Jörgen Siekkinen tyytyväinen tähän omaan suoritukseen, koska tällä hetkellä menee erittäin. Etokainen ja täyttä ikäkään ei vielä ole, mutta Eturin MM-startti on vyöllä. Viimeisiä mutkia näyttäkää Jenniferille nuorelle neitokaiselle, mitä lippuja, koska niitä nämä nuoret eivät nekaan tarvitsevat. Tämä hetki piirtyy verkkokalvoille, tätä muistetaan sitten vielä isompanakin. Itse silloin 16-17-vuotiaana juuri mopolla ajeli kauppaa, mutta nämä kaverit ja neitokaista eivät MM-areenalla Heinolassa teidän silmien edessä maailman kovimpia enduro-kuljettajia vastaan. Että pääsee tuollaisenkin tukijonon yli, niin siihen tarvitsee tuhansia tuntia treenejä, siihen tarvitsee intohimoa, taitoa, fysiikkaa, hyviä yhteistyökumppaneita ja totta kai paneja, joten annetaan Jenniferillä aplodeja! Voi vanhassa, katsotaan, siellä käydään saman tien onnittelemassa ja sellainen hyvä huokaus tuli sieltä, että huomasin. Nyt ei lukee siellä. Pieniä ongelmia siellä vielä villalla on, mutta ei se sen kummempaa. Saadaan pyörä käyntiin ja viimeinen tiukka este siinä. Nyt jätä törkeästi tukkiin päälle. Eikä siinä satu mitään, katsotaan villaa. Saa ylös ja hyvät naiset ja herrat, annetaan villalle raikumia aplodeja. Niin vieläkin, kun jalkaa sattui, niin vielä järjestäjiä sivuja sanoi, että kuuneen. Hyvät naiset ja herrat. Espanjaa katsotaan, kun pitää.
numero 78. Erittäin hyvää tulosta vielä, mutta siellä on heti tässä tapussa. Siellä on heti. Siellä on ruotsalainen vielä tällä hetkellä tätä. Meidän Suomen kaksikko Sanna Kärkkänen, Penille Piekkinen johtaa. Penille Piekkinen on ollut ainoastaan 2 sekuntia Sanna Kärkkäistä hitaampi. Eli suomalaiskomennossa ollaan otettu tämä naisten luokka heti kärkeen, niin sanotusti haltuun. Se olisi kiva sitten sunnuntaina ja lauantaina illalla katsoa tätä samaa suomalaiskaksikkoa sitten kärjessä. 2 sekuntia muuten tällä hetkellä, kun katsotaan Suomi-Enduron tasoa naisista. Tässä on MM-sarjan kuljettajia, jotka ovat nähneet erittäin paljon vaikka mitä. Ja jokaisella on pahoja ongelmia. Piekkinen lensi, Kärkkäinen lensi, vielä kovempaa. Ja tässä on sitten, eli Suomessa tehdään erittäin hyvää työtä jälleen Enduron parissa. Ja naiset ovat se näköjään se, joka lukkulaivaa kantaa. Ja tällä hetkellä Kärkkäinen Piekkinen lähtee tuonne metsään toisella asenteella. Voi olla, että tänä juhlitaan, tai huomenna juhlitaan, että mitalia, mutta ihan vielä sellaisia kameroita, joita on sitä vastaan. Täällä on ruotsalainen pienissä ongelmissa. 78 Emilia Carlson ja Espanjalainen. Ja Emilia uskaa tämän ongelman siinä ja näyttää sillä, että tämä pari valiokon vien minä, mutta katsotaan, kun Mirja Padilla tulee tuolla tiukkaan tekniseen tukkiin kautta viivaan. Eikä parempaa reittiä, puolen väliin menee hienosti, sieltä tullaan vaikka väkisin ja Padilla menee kuin tuulistaa. Pieni virhe tulee siellä viimeisessä osiossa, mutta pyörä tyyppä asetella maalin eikä sytyttäjille. Mieleen laitetaan erittäin kova luu. Hän on Emilia Reimander, joka on ruotsalainen näitä kilpailua kiertänyt. Ja nyt katsotaan, miten tässä hetkellä ulkoradalla oleva Elisa Aronkoski pärjää ensimmäistä tukista. Pieni ongelma siinä on, mutta ei muuta kuin pyörä ylös, koska niin on tämän ruotsalaisellakin ongelma. Emilia Reimanderilla on pieni ongelma siinä ja molemmat on pienissä ongelmissaan. Ja äärettömän vaikeana on superteksit ovat. Ja se on varma, että siellä metsässä kun lähdetään, niin niin täysin vaikeita elementtejä sieltä kuitenkin koko ajan löytyy. Katsotaan, kun tullaan tähän vaativalle, varmasti jännittää tämä paikka. Siinä on monta tänään ollut pahasta tilanteesta. Reimander menee puoliväliin hienosti. Siellä olisi erittäin hyvä linja. Reimander löytää ne linjat, nyt on vielä yksi iso tukki edessä, mutta ei. Siellä on meidän Suomen Elisa Aronkoski pienissä ongelmissa, mutta jälleen pyörä ylös. Täytyy kyllä sanoa näille kavereille, että on nämä uskomattomia. Vielä tulee kaatumisia, tulee kolhuja, tulee mustelmia, ei muuta kuin pyörä ylös ja jälleen menossa. Reimander lähtee viimeiselle kierrokselle sieltä. Aronkoski tulee, yrittää. Tällä hetkellä voidaan katsoa vähän taulukkoa, kuka täällä on ensimmäinen supertesti. Kärkipaikalla hän on tosiaan espanjalainen. Ja kakkosella Redondi, kolmantena Toreka, nelonen El Volton ja Eemi Pohjola hienosti. Myös Virabe Kinaani ja Matias Savo 17. Pari Murru 19 ja Kiri Kaivolainen 20. Mika Parnes on vielä 22. Siinä on pieni suomalaiskattaus siellä juuri. Ja siellä menee samassa puhuttiin kattausesta, niin siellä menee Neitakainen Nuren toivottavasti ei satu mitään pahaa. Järjestäjät auttavat sieltä ylös. Tässä vaiheessa erittäin hyvä muistuttaa sitten Suomi-Enduron
Nyt on pahat kukit siellä. Entinen maajoukkueen kilpailusta, eli sieltä löytyy maajoukkueen panipaita tuntteja tuosta KTM-motopalvelusta, jossa on vastapäätä, kun katsotaan näitä lipputankkoja tuossa keskellä. Yamaha-teltteja Panderolleen takana, niin löytyy se ottamassa tämän. Ensimmäinen menee hienosti puolivälin ollaan jo päästy. Nyt pitää olla pyörä sieltä vielä toivottavasti. Ja kilpakuljettajalle kyllä tässä vaiheessa pahoja ongelmia, koska siellä on Vike varmaan jo aivan maksimissa. Sekinimi pitäisi pyörä vielä saada. Ja työnnetään sinne sitten vaikka viimeisillä voimilla. Vähän on jäänyt sieltä pohjasta kiinni. Ja sitten on vielä viime tutkimista varmasti on tietysti katso päällä. Äsken lipas, nyt on pitkin. Näkäytyksi se on yli, se on yli. Siinä näytettiin, että Esko meni välittää. Nyt mennään maaliin ja annetaan sieltä aplodeja. Rokossa on hieno suoritus. Nämä Wilson vastaa Maria Franceen. Nämä ovat sellaisia kavereita, jotka ovat tätä MMS kiertäneet jo vähän enemmän. Nyt katsotaan, miten saksalainen Maria Franceen kisaradalla lähtee tätä hommaa viemään. Juostokirjavassa ajoasuossaan saksalainen Enduro S näyttää rekiokaatustaan. Kaikki täällä neitosaikalla on. Ja kuten näkyy heti näissä ensimmäisissä yrityksissä. Niin, ei ole parhaan pisteitä viety tässäkään Maria. Talleja roiskuu ja roiskuu se, mitä tämän vuoden jälkeen sitten lisää. Numero 91. Sanke Maria. Nyt katsotaan, mitä Maria Frances pystyy selviytymään tästä. Keskisestä tuli moni muu on tänään hautautunut. Herttäinen sanon aika 2-0-2 rapiat päälle. Ja nyt katsotaan sitten, mitä tekee Maria Frances. Tulee Maria Franceen tähän tiukkaan oikeaan ja väliaita näyttää siltä, että aika samassa mennään Kärkkäisen Sannan kanssa kärkipaikalla. Minuutti on mennyt tuohon ja Sannan aikahan oli 2.02. Ja nyt katsotaan sitten. Angela pieni onnetta pysyvät. Nämä naiset, nämä ovat näitä paikkoja kiertäneet ja nyt katsotaan, miten Kärkkäinen vastaa Viestinä. Siekkinen Kärkkäinen kärjäs tällä hetkellä. Kiekkisellä aika 2.04. Kärkkäisellä 2.02. Ja nyt katsotaan, mitä tekee. Marko Kärkkäisellä vielä. Kärkkäisellä nyt katsotaan, kun se päivittyy. Tosena edelleen. Nyt tulee pohjat tossa. Mitä se näin näytetään näille koville kuljettajille, että kyllä täällä Suomessa tehdään niin kovaa työtä Enduron parissa. Sitten on enää kaksi jäljellä tästä luokasta ja siellä on maailmanmestareuksia napannut Ryan Gunn, joka astelee ulkoradalle numero 44 ja Jay Daniels siinä sitten sisäradalle. Ja tässä on sellainen kaksikko, että Brannis nyt katsotaan. Jay Daniels, minkälaisia ovat tämä älmökäinen vakiopalvelu-mestaruksesi voittaneet Seipakan. Katsokaa Sanssia, kun samauttaa Super Enduron tuuli siellä täällä pyörätyyli tuolta vaikeasta. Tässä on se haastaja, jolla on myös titteli siellä kirjahyllyssä, mutta onko tämän viikonloppu voitto kenellä? Sanssia Daniel. Sanssia on ruotsissa. Kohtaan pyörästään meidän lähtee sydämustaan. Tässä nyt katsotaan, minkä sieltä tullaan. Aika on siellä. Alle minuutin, 54 sekuntia. Jos nyt menee hyvin, niin Sanssen aika, mutta Daniels on ongelmissa. Daniels on ongelmissa siellä Kiekkiin Kärkkäinen katsomaan siellä pyöriensä päässä, että tässäkö tehdään oikein historiaa. Sanssen 44 nyt se varmuus. Virheitä ei ole. Näkyy Kärkkäinen, kun siellä jo heiluttelee. Katsoa tätä ammattilaisia, kuinka he selviävät tästä. Mutta on yleensä, että sillä ei mitään ongelmia. Jousitus pelaa kuin juusto. Katsotaan. Se on elastinen se homma ja Sanss maaliin. Näin, annetaan näin pyöriä tälle maailmanmestarille. 28 ja rätiä päälle. Siinä voi sitten miettiä.
Niin Daniels tulee maali ja nyt jännetään se Danielsin aikaa. Onko saadaanko sieltä? Ja
ensimmäisestä. Mitä tekee sitten? Kerrotte, Jimi Leino tulee kun tuulistaa ja hirveellä agrella siitä. Hienosti ottaa siellä sitten kilpakumppaninsa Leino kiinni tuossa yhdessä. Katsotaan miten Leino selviytyy tuota. Kuukoratalla sitä rataa ja Janne Mukkala pienestä onnellisuuteen. Tämä MM-sarjan niin sanotusti kädet, katsokaa, ikkunapäätös siihen, toinen yli. Rytmi on erittäin hieno ja kyllä, siitä valokuva ja YouTube-video, miten näistä mennään yli. Leino, Kiri, Kali ja näin. Suomi poika, 1.50 ja rapiat päälle, ei vaasta. Tuossa Seistolapatan järkkityössä. Niin, sitten laitetaan mielenkiintoinen parivaljasto Tukaranalla. Näin saadaan nimet käytettyä oikein. Eli Mukkala Janne sieltä KTM. Eiks Mukkala mennyt äsken? Kato, se oli siinä. On siinä. Mukkala lähtee vielä jaha ja siellä on Vakkisen Panderoli jälleen. Paha. Siellä. Sieltä tullaan. Sai veke. No ketju on hyvä välissä. Nyt on. Ei se kyllä, se täällä näin niin menee, että Henrik oli on siellä. Jota pikku tunnelmaa täällä. Aikuu, se Mukkala on jo äskeisessä. Paavo Henrik Jantarilla. Haukkuun. Jarrutus siihen, rytmi on tärkein, jalka pitää saada tiettyyn paikkaan ja Henriksson katsotaan. Pieniä ongelmia on, mutta pysyy ja ei ole kissy missään niin, että Henriksson lähtee vetämään. Sama suoritus. Vaamu Henriksson, suomalainen KTM, ja viimeinen oikea jamaali. Tästä pitää olla se italialaista. Tiedätkö, tapahtuu yhdessä, siellä vetää sitten. Siellä vetää.
Ja,
lähtöyrityksiä. Sieltä tulla. Katsotaan aikaa, 1.40 lapsetta, 1.30 aikaa kovempi, ja se oli kyllä huimaa kenttä. Jaana Parada. Tällä hetkellä äänestetään.
vaikuttanut kyllä vaan tekemään jotain liikeitä. Väliajat ovat hyviä. Nyt ei tule kyllä Cervantesuralle tuossa ensimmäisessä mutkassa, niin saattaa tämä nuorukauden haave, että ei tee kyllä Cervantes minkäännäköisiä virheitä. Keskitästi näin ja sitten mennään katsomaan aikaa, niin on todella kova yksipolten pitkästä aiheesta rahtia päälle. Eli erittäin kova myötä Seuraava pari valjakko on sitten Espanjan ottanut jälleen. Martini on Watson on vasta tekemässä sitä omaa elämää.
Niin sanotusti erittäin vahvin alue, että mä kuten...